Tervetuloa mukaan vihdoin tälle meidän talon esittelyvideolle. Tää meidän on pitänyt jo kauan kuvata, mutta nyt vihdoin saatiin aikaiseksi. Ei muuta kuin lähdetään katsomaan, mitä täältä oven takaa löytyy. Ihan ensimmäisenä päädytään tänne meidän pieneen eteiseen luonnollisesti. Ja tää on pieni, eikä tänne hirveästi mitään mahdu, mutta kyllä me ollaan saatu tänne kaikki tarvittava mahdutettua. Että täällä on meidän takit ja kengät ja täällä on pipoja ja hanskoja ja sitten meillä on tuossa ihan vierasnaulakko ja täältä eteisestä päästään myös meidän alakerran vessaan. Ja vessa on myös pieni ja kompakti. Täällä vessassa on siis aika vanhat kaikki laatat ja tämmöiset, mutta ei nyt olla vielä ajateltu rempata sitä, koska se toimii ihan hyvin ja siellä on lattialämmitys, että se on sillä ihan nykyaikainen. Mutta varmaan sitten joskus on ajankohtaista tehdä myös kylppäriremppa, mutta tämmönen se nyt on tällä hetkellä. Eteisestä päästään sitten tänne meidän aulaan oikeastaan, tai aulaksi me tätä kutsutaan. Ja täältä löytyy vanhaa siskonpaneelia. Ja tää nyt on tämmönen, aulatila, ei täällä paljon mitään ihmeellistä oo. Ja tuolta löytyy meidän kissojen vessat ja meidän lajittelupiste. Et siellä on kaikki pahvit ja paperit ja tämmöiset. Että on ihan kätevä nurkkaus. Täältä aulasta me päästään suoraan meidän keittiöön. Tai oikeastaan tämä meidän talo on kokonaan kierrettävissä. Että täältä pääsee kiertämään täältä alakerrasta kaikkiin huoneisiin. Mutta nyt tultiin ekana tänne keittiöön, jonka te oottekin jo nähnyt niillä meidän aikaisemmilla videoilla monesti. Ja keittiöremppavideoitakin ollaan tehty viime kesänä, niin kannattaa käydä ne tsekkaamassa, jos kiinnostaa. Mutta nyt siitä on noin vuosi, kun me rempattiin tää keittiö. Ja itse asiassa just tällä viikolla saatiin viimeisiä silauksia valmiiksi, että ei siihen mennytkään kuin noin vuosi. Ja kiitos siitä kuuluu mun isälle, joka on täällä auttanut meitä hirveästi tämän rempan kanssa. Täällä meidän keittiössä on tosi hyvin tasotilaa ja säilytystilaa. Täällä oli alun perin tosi alkeellinen keittiö, jossa ei ollut oikeastaan yhtään mitään, niin sitten me haluttiin heti ensimmäisenä remppana tehdä tänne keittiöremontti ja haluttiin tänne kunnolla säilytystilaa ja tasotilaa ja myös tiskikone, kun sitä ei meillä vielä ollut silloin, kun tähän muutettiin. Ja esimerkiksi yksi kiva juttu täällä keittiössä on se, että nämä kaikki alalaatikot on vetolaatikoita ja tosi isoja sellaisia, että ei tarvi kaivaa mistään alakaapeista tavaraa, vaan kaiken saa tästä saman tien käden ulottuville. Sitten kun mennään tänne päin, tossa on meillä vielä puuhella, vanha puuhella, se jäi siihen, koska me tykätään siitä ja se toimii myös talvella lämmitykseen, niin se on nyt jäänyt siihen ja se on kiva siinä. Sitten saavutaan meidän ruokahuoneeseen ja tänne keittiöön me itse asiassa sijoitettiin kaikki astiat ja sosimet. Eli ottimet tänne ruokahuoneen päätyyn, että me voidaan tästä sitten helposti kattaa pöytä, joka on tässä minun vieressäni. Ja täällä ruokahuoneessa nyt ei ole mitään erikoista, että tää me rempattiin siinä samalla keittiörempan kanssa ja tästäkin olette ehkä nähnyt jo videomateriaalia aiemmin meidän keittiöremppavideoissa. Mutta ei täällä sen ihmeempiä, että täällä on nyt näitä vanhoja huonekaluja ja sitten tuossa on piano, jota välillä soitellaan. Ja just saatiin lamput kattoon, niin se on tosi kiva juttu. Sitten täältä löytyy tommonen
koristetakka. Se on oikeastaan koristetakka, koska sitä ei käytetä. Sitten ruokahuoneesta suoraan päästään tänne olkkariin. Täällä meidän olkkarissa ei ole tehty vielä mitään remonttia tai pintaremonttia, että tää on ihan hyvä ollut vielä näin. Että kyllä täällä nyt haluttaisiin varmasti tehdä kaikenlaista pintarempaa, mutta tää ei ole meidän prioriteettilistalla ensimmäisenä, koska täällä on kuitenkin aika neutraalin väriset tapetit ja tämän saa sisustuksella aika kivaksi, tai ollaan saatu ihan kivaksi sisustuksella, niin ei olla nyt täällä huoneessa tehty vielä mitään sen erikoisempaa. Täällä meillä on toinen lämmityspiste, tai toinen alakerran lämmityspiste, eli takka, jota me käytetään siis ihan talvisin joka päivä. Ja kasvit on sijoitettu mahdollisimman korkealle täällä, koska kissat kaataa muuten meidän kasvit. Sitten tullaan taas meidän aulaan, eli tällä tavalla pystyy tänne meidän talon kiertämään, niin kuin yleensä rintamamiestaloissa on tapana, tai ainakin tämmöisissä rintamamiestaloissa, missä ei ole hirveästi tehty remppaa, niin joo, ei siinä. Tässä me nyt sitten taas ollaan. Mennäänkö me yläkertaan? Tästä aulasta, kun tultiin takaisin tänne eteiseen päin, niin päästään meidän portaikkoon, mikä vie siis yläkertaan. Tää on tosi pimeä, mutta koettakaa pärjätä. Ja ensimmäisenä, kun saavutaan yläkertaan, no tässä on ensinnäkin meidän valmis. Tässä on tämmönen. Tässä on nyt, no ihan sama. Mennään tänne vessaan. Ensimmäisenä kun saavutaan meidän yläkertaa ja käännytään oikealle, niin tullaan tänne meidän yläkerran vessaan, joka toimii myös samalla kodinhoitohuoneena. Täältä löytyy pyykin pesemiseen kaikki tarvittava ja sitten myös tommonen lämminvesivaraaja, jolla me lämmitetään meidän vesi. Täältä vessasta pääsee suoraan meidän makkariin eli päämakuuhuoneeseen. Ja täältä löytyy esimerkiksi kissa kaapin päältä. Siellä on Torstin oma pesä. Mutta täällä on meidän sänky ja uusi vaatekaappi kokonaisuus, joka Ikeassa suunniteltiin ja sieltä haettiin. Et siitä puuttuu vielä vetimet, mutta muuten se on siihen juuri laitettu siis, niin se on kiva. Sitten meillä on täällä lämmityslähteenä tai lämmönlähteenä porinmatti. Tällä porinmatilla lämmitetään myös talvisin siis päivittäin meidän taloa tai siis tätä meidän makkaria, että on meillä sitten myös sähköpatterit täällä ja jokaisessa huoneessa muutenkin, että ne pitää sitä lämpöä yllä, mutta sitten me joka päivä käytetään myös näitä lämmönlähteitä. Sitten meillä on täällä myös TV, jos haluaa katsella TVtä sängystä. Meidän yläkerrasta pääsee molemmista huoneista myös vintille. Siellä ei ole mitään nähtävää, mutta se toimii varastotilana. Ja ehkä joskus tulevaisuudessa saatamme rempata yläkertaa ja ottaa nämä kylmät vinttitilat asuinkäyttöön silleen, että saataisiin isommat huoneet tänne yläkertaan. Ja sitten täältäkin päästään kiertämään. Sitten kun tullaan meidän makkarista, jatketaan matkaa, niin täältä löytyy meidän alkuperäinen vierashuone, sitten siitä tuli työhuone ja nyt siitä on tulossa vauvanhuone, koska meille tulee vauva. Surprise! Surprise, motherfuckers! Eli tänne on nyt alettu keräilemään kaikkea vauvan huonekaluja, mitä nyt tullaan tarviimaan, että marras-joulukuun vaihteessa tänne pitäisi tulla uusi asukas. Tässä meillä nyt on ensimmäisenä heti pinnasänky ja sitten tässä on hoitopöytää. Ja tää on tosi kesken vielä tää huone, että
Tää tulee olemaan siis vauvanhuone, mutta myös työhuone yhtä aikaa, koska meillä ei ole mitään muuta paikkaa työpöydälle ja tietokoneelle kuin tää huone. Että näin se nyt vaan tulee menemään. Tää on seinällä tommonen hieno koulun vanha kartta, joka on itse asiassa mun vanhalta ala-asteelta. Kun se lakkautettiin, niin ostettiin huutokaupasta. Täältäkin pääsee vintille. Tästä huoneesta pääsee vähän isommalle vintille. Että täällä yläkerrassa nämä huoneet on tämmöisiä pieniä, että katsotaan sitten joskus, että saadaanko lisää tilaa tänne luotua. Sitten täällä on tämmönen rottinkituoli, mikä on meidän Kostin valtaistuin. Eli me löydettiin siis Facebook-kirppikseltä tämmönen ihana rottinkituoli ja ajateltiin, että laitetaan se nyt tänne huoneeseen aluksi, mutta Kosti on nyt sen vallannut aivan täysin. Ja sitten päästäänkin takaisin tänne meidän pimeään portaikkoon, että tää yläkerta oli tämmönen pieni, mutta ihan toimiva tällä hetkellä. Tähän me ollaan rakennettu vähän turvallisempi kaide, että siinä oli alun perin vaan semmonen rautainen putki. Tai semmonen tosi... Kaksosainen rautaputki. Niin, semmonen huono kaide. Semmonen, mistä vauva luikahtaa helposti. Niin, tai eläin. Mikä tahansa. Nyt ollaan kierretty koko talo ja Mikkokin pääsi tähän meidän viereen. Ja Torsti. Ja sieltä saapui myös Unto. Kyllä. Tämmönen on tää meidän pieni koti, jossa asuu nämä meidän eläimet. Ja pian myös yksi uusi ihminen. Toivottavasti tykkäsitte videoaiheesta. Ainakin aikaisemmin kun kyseltiin, että mitä videoita te haluaisitte nähdä, niin tää oli äänestetty ensimmäiseksi, joten me tehtiin nyt tämmönen talon esittelyvideo teille. Toivottavasti tää oli mielenkiintoista katsoa. Jos teillä tulee muita toiveita, mitä olisi kiva nähdä meidän kanavalla, niin kertokaa ihmeessä vaikka tuonne kommentteihin. Voidaan taas sitten tehdä semmoinen pieni äänestys, että mitä kuvataan seuraavaksi. Seuraavaksi on varmaan tulossa nyt kuitenkin ainakin semmoista ihan arkista sisältöä. Tulee varmaan tässä lähitulevaisuudessa olemaan sit myös sisältöä liittyen tuohon tulevaan vauvaan ja mitä kaikkea sitten siihen liittyy. Laittakaa tuonne alas kommenttia, mitä piditte videosta ja kanavatilaukseen. Nähdään seuraavalla videolla. Hei hei! Hei hei! Laittakaa alas kommenttia, mitä piditte tästä videosta ja laittakaa kanavatilaukseen. Mä sanon, että sitten että nähdään seuraavalla videolla. Joo. Ja sä sanot, hei hei. Joo.